mennään myös Helmiorvokkiin ja täydenvedon. Näin myös toteutetaan huonosti pulpulliin. Juu, meni just läpi teiltä, niin vähän meidän saadaan pomottaa. Tehdään viikkivalla mainiot, joten tsemppiä pullofiin. Ja näin on väkivallassa Big Pantheralla Juha Huovanainen lähtöviivoilla. Nyt se tuli, päivän ensimmäinen box. Täysbetonikka pulpul. Terolle kysymys. Kumpi näistä koneista, Helmiorvokki vai Tatiana, on helpompi ajaa? No en ole ajanut kuin tällä vaan, täällä on metriikää vetänyt tuolla käytössä. Helmiorvokki, no tää on helpompi ajaa. Helmiorvokki kahdella koneella on paha mitä käynnissä ajaa. Se on vähän hankalaa. Okei, eli tää on vähän semmonen niinku vakaampi. Tää on paljon helpompi. Aina tuo, että rupeaa pomppia. Se on huono. Se menee. Noniin, kivoja kavereita ne on molemmat. Tsemppiä Tero. Sitten pullofiin Tatianalle ja Helmi Orvokilla. Enpä muista, että olisi niin komeita modified-petoja nähty pitkään aikaan niin kuin tänään täällä, joten tulette saamaan taas parasta viihdettä. Ja vedon mitta 40 vuotta ja tällä hetkellä sarjatuotanto pyörii tuolla Suolahden tehtaalla. Ja tässä on yksi protosarjan koneista saatu tänään tänne paikan päälle. Mutta hei, nyt keskitytään ihan muuhun kuin mahtavia vetoja sulla tänään. Mikä fiilis? Tämä on ihan aina. Vähän rupee vaikuttaa jo kilivaa ajolta. No, tämä tuntuu jo kilvan ajolta ja vähän näin pienellä koneella noita isompia vastaan, niin tämä tuntuu hyvältä. Mahtavaa! Oikein hyvää syksyn jatkoa. Tää on viimeinen kisa tänään Pinkeringillä ja ensi kaudella jatketaan. Ja vedon mitta 107,75 ja näin Helmi lähtee johtoon 107. Eli sillä mennään tässä vaiheessa kakkoseksi. Edelleen Helmi Orvokki oli sitten käsiri kakkosena ja Fingering kolmantena. Ja nyt meillä on sitten enää Tatiana.
sitten 92.33, eli näin tämän luokan tulokset ovat seuraavat. Ykkösenä Helmijärvo ja Tero Eräväinen 107.75. Kakkosena sitten Kätyri ja Oskari Kurki 94.98. Ja kolmantena Fingerringillä Ossi Mannella 93.53. Siinä siis kolmen kärki. Vielä palkinnot Modified luokassa. Tänään kolmanneksi Ossi Mannila ja Fingering. Ja näin Ossi sieltä iloisesti säntää palkintopallille. Ja toiseksi loistavalla suorituksella Oskari Kurki ja Kätyri. Ai että, Oskari on ihan liekeissä. Ja näin kuuluukin olla. Ja voittaja tänään huikealla 107 metriä 75 senttiä pitkällä vedolla Tero Eräväinen ja Helmi Orvokki. Ja näin siitä vielä. Kaverukset kättelee toisiaan, onnittelevat ja sitten vielä komeat tuuletukset sinne kameroille. Ja näin. Paljon onnea ja siirrymme eteenpäin Kalajoen iltaseen kun kaunistuu ja mennään eteenpäin seuraaviin luokkiin.